työvoide sopii kaikille ihotyypeille. Joo, no hetkinen. Minä otan kyllä. Ei vaan sormen päällä. No, otan juuri. Vedittele kasvoin. Täältäkin tulee. No niin, vedittele myöskin se kasvoin ja saa kuulla sapeakin pöydää kosken. Mä en olekaan käyttänyt rasvoja tehostuksia kuin joskus nuorena flikkana. Vettä ja savipuovaa. Ai, niin. Ole hyvä. Ota vaan niin paljon kuin haluat. Vähän enemmän toisellekin poskelle. Ja sitten levittelette sen huolella. Ja sitten taputellaan tällä tavalla näin. Ja sitten voitte vielä vaikka läpsytellä vähän. Ai. Niin surullinen olokin. Aivan sen. Näin, kiitos. Tässä pieni makupala tästä. Esimerkki siitä, kuinka ylikirjoituksessa kohtauksessa mennään vuoristorataan näiden tunteiden kanssa. Ja tässä vaiheessa voisi esitellä meidän hurmaavan työryhmän. Äsken ei nähty näyttämällä, mutta meillä on sairaanhoitajana Reetta Hyryläinen täällä äärimmäisenä vasemmalla. Sitten nyt jatketaan tätä nuorisoketjua. Helena Puska, Heidi Jakobson. Sitten meillä on Anu Raipia, Emilia Pokkinen täällä. Sitten meidän varsinainen ilometriryhmä. Ilometrien takana on enemmän kuin muilla. Meillä on Tuija Puolle. Tuija toden totta on hauskaa, että hän on tässä oli 12 vuotta ikään kuin hänen esimiehensä tuolla Tampereen teatterissa. Koskaan emme päässeet samaan prokkikseen mukaan. Se on sun vikas. Tämä onkin se kosto, että sitten vanha ystäväni, jonka kanssa ohjasin ensimmäisen teoksen Tampereen teatteri 95, Liisa Roinen. Erittäin hienoa.